Moi! Mä nyt, kun mulla oli se Ask Me postaus mun blogissa, niin mä nyt teen siihen vastaukset. Joo. Elikkä mä pahoittelen tätä aika paljon myöhässä. Mun olisi pitänyt tehdä tää saman tien, kun se aika päättyi. Mutta mä oon ollut äitillä, niin mun koko oma tietokone ei ole siellä. Niin mä en ole pystynyt tekemään. Jotenka mä nyt kuvan tän uusiksi ja iPadille. Ja sitten muokkaan tän sillä ja laitan YouTubeen. Ja no niin, mä otan tän nyt saman tien. Elikkä tuli aika paljon tämmösiä heppa-aiheisia kysymyksiä. Mutta tuli täältä niinku normaaleja kysymyksiäkin. Ja ihan sika kiva, että näitä tuli, koska näihin on tosi kiva vastailla. Ensin, kuinka kauan oot harrastanut ratsastusta? Noin 5 vuotta. Lempiäänet koulussa? Köksä, eli kotitalous. Tärkein heppa? Bar. Entä poni? Prinssi. Ootko miettinyt ikinä hankkivasi omaa hevosta kautta ponia? No joo, aika montakin kertaa. Monta kertaa viikossa ratsastat? No tällä hetkellä vaan 2 kertaa. Pysty vai oksari? Oksari. Ja jos joku ei ole näistä heppa-asioista ihan hirveän perillä tälleen, niin oksari ja pysty, ne on niinku esteitä. Ne on niinku 2 erilaista estettä. Reipas maasto vai käyntimaasto? Reipas maasto. Monta kertaa oot tippunut? No yli 15 ainakin. Ootko ikinä tippunut pahasti niin, että joku paikka on mennyt rikki? No ei. Kerran vaan heppa tallo mun akillesjänteen, mutta ei siinä mitään tapahtunut periaatteessa. Sitten este tai kouluratsastus? Ehdottomasti esteet. Hevonen vai poni? No, en mä tiedä. Ehkä poni, koska mä oon enemmän mennyt poneilla, mutta sitten taas... No niin, en mä tiedä. Maailmat on tosi kivoja, vaikea sanoa. Haluaisitko hevosen kautta ponin? Totta kai. Vaikka siitä onkin aika paljon niin kuin työtä ja tälleen, niin kyllä mä sen silti haluaisin. Mitä mieltä oot varusteratsastuksesta? Joo, siis mun mielestä se on vähän turhaa. Okei, onhan se tietenkin siistiä, että jos omistaa jonkun hieno Kingslandin jonkun jutun, niin tälleen pari juttua. Sit kun se alkaa mennä semmoiseksi, että niinku kaikki pitää olla merkkiä, koska ihan samat tavarat saa halvemmalla jostain normikaupoista, niinku heppakaupoista. Et mun mielestä se on nyt vähän semmoista, no en tiedä, mä en itse tykkää varusteratsastuksesta, koska jos on hyvät kamat, niin niitä ei tarvii maksaa niinku montaa sataa. Et se on ihan järjetön mun mielestä, mutta jokaisella on oma mielipide, mitä on vaan mun mielipide, että ei mulla mitään ihmisiä vastaa, jotka tykkää varusteratsastuksesta ja jotka omistaa paljon kaikki hienoja näkkejä, että ihan hyvin mä pystyn niittenkin olemaan, mutta mä en itse vaan niinku ole semmonen hirveä varustefriikki tai semmonen, että pitää olla kaikkea kallista. Mikä on hauskin muistasi hevosten parissa? Varmaan se, kun mä menin baarilla tänne Huussoleirille. Siellä oli mielestäni tosi kiva, se oli ihan uusi kokemus. Ja siinä pystyi niinku ns. Harjoittelemaan oman hevosen hoitoa tälleen, kun mä yritin tekemään niinku kaiken itse ja huolehtii, että se saa ruuat tälleen. Niin, että se on aika paljon sitä, tai siitä pystyy ottaa aika paljon vastuuta. Entä arkielämässä? Tää on vaikea. Mä veikkaisin sitä, kun toi mun kaverit Claudia, Sara ja Kaisa tuli meille yöksi. Ja sitten me käytiin tuolla kaupungilla ja syömme sushi ja kiertelee ja shoppailee. Ja sitten mentiin meille yöksi ja pidettiin kivaa ja kaikkea. Mun mielestä se oli niinku hauskin muisto. Tai se oli jo hauskin. Että silleen. Nyt ei niinku enempää näitä sori, mun on pakko pitää mun kännyitä, sit se valaisee mun naamaa, kun tää on niin pimeetä. Niin, nyt ei oo muita kysymyksiä. Ja mä toivon, että tykkäsit tosi paljon. Ja nyt mä saman tien kiitän teitä. Teitä on tullut lisää blogin lukijoita. Ihanaa, mä oon ihan fiilareissa. Koska se on tosi kivaa ja se niinku kannustaa mua jatkaa blokkaamista ja blokkaamista.
Ja mä pahoittelen todellakin, että nämä videot tulee vähän myöhässä, mutta mä en ole vaan pystynyt laittamaan aikaisemmin. Ja joo. Ja mä kuvaan jouluaattona joku kiva video. Tälleen. Tänään mulla on vielä cheerleading-treenit ja sitten kotiin ja sitten aamulla taas aikaisin tullaan tänne maalle, tänne mökille. Silleen. Ja sitten tiistaina onkin aatto. Onko se tiistaina? Ja sitten mä menen iskälle, 25. päivä on pari päivää ja tuun takas tänne maalle, kun mun serkutkin tulee. Mä jännittää ja sikö, mitä mä saan lahjaksi. No, en mä nyt tässä muuta höpise, että päästän teidätkin sinne joulunviettoon. Toivottavasti tykkäätte ja ai niin, menkää seuraamaan mun sosiaalisissa medioissa, eli Instagramissa, Twitterissä, no, YouTubessa, blogissa. Mä en nyt pysty linkkaamaan niitä tähän, koska, no, iPadi, mä en osaa. Niin tota, ne lukee mun blogissa, eli pony-tyttö.blogspot.fi. Ja se tyttö kirjoitetaan vaan tyttö, koska se ei ymmärrä öötä. Joo, siellä on tarkemmat infot mun sosiaalisista medioista. Ja joo. Ja voi lähettää kysymyksiä mulle äskiin. Jotenko, no, ei mun tässä muuta. Hei hei!